Tervetuloa tänne Anssin studioon. Tällaista ollaan täydessä meiningeissä täällä kotistudion syövereissä ja totta kai tämän kanssa tehdään hommia. Ollaan vähän ryhty treenata ja nyt kuunnellaan vähän, että onko tullut mitään edistystä siihen ensimmäiseen ääneen, mikä silloin soitti joskus pari viikkoa sitten. Semmoinen. Välillä tuntuu olevan sille, että jotain järkevää, että välillä tulee joku hyvä ääni. Tässä mennään tällä hetkellä. Tämä on niin kuin nyt päivitys numero 2. Kiitos.